Kaikilla on mielessä se, että joskus se onni potkaisee ja se unelmien kala löytyy sieltä siiman toisesta päästä. Tää reissu se oli mulle se, kun tää tapahtui. Mä oon päässyt kokea jotain semmoista, mitä useimmat ei pääse kokea koko elämänsä aikana. Erämaan reissut on aina uniikkeja ja me tehdään yhdessä porukalla aina joka vuosi yksi reissu ja sen kohteen valinta on yksi hankalampia asioita, koska sä haluat aina onnistua niille reissuille. Ei tullut kalaa ekalla heitolla, niin järvivaihto. Mitä? Ei tullut kalaa ekalla heitolla, niin järvivaihto. Mä oon itse käynyt 8 eri erämaassa, 3 eri maassa kalassa. Aika monesta niistä mä oon käynyt ihan vaan pelkästään karttatietojen pohjalta. Ja mun on ollut itse asiassa tosi monta vuotta yksi paikka, mitä mä oon puhunut, että tuo pitää jossain vaiheessa käydä. Ja kyllä me varmaan päästään sieltä yli anyway. Joo, jostain, jotenkin. Tämä on aika haastava heittää tää vastikseen. Joo, voidaan me mennä sieltä. ja sitten kun lähdetään reissuun, otetaan se ensimmäinen päivä ja pyritään mahdollisimman tarkkaan ja laajasti käydä se koko alue läpi, mikä kerkee, että saa vähän niin kuin se käsityksen, minne ollaan tultu, mistä mahdollisesti kalaa tulisi, ja sitten alkaa pikkuhiljaa keskittää sitä kalastus niille hotspoteille ja niille ison kalan paikoille, mitkä on sitten loppujen lopuksi vielä löydetty siellä paikan päällä, eikä vaan kartasta ja omalta kotipöydältä. Tää on vähän syvempi kohta ehkä tää, mä veikkaan, että aika hyvä spotti tää. Saavuttiin sitten sille toiselle järvelle ja sama homma tämän toisen järven kanssa. Tuuli painoi oikein kovaa. Meillä oli huput päässä, mutta huputkin lepatti silleen tuulessa tosi kovasti. Ja tuntui oikeasti ihan mahdottomalta heittää sitä peruslusikkaakin siinä järven selkään suoraan vastatuuleen päin. Ja kuitenkin se ranta, mihin me oltiin saavuttu, se oli tosi syvä. Se oli ihan saman tien siitä metri rannasta, niin sukelsi sinne suoraan syvyyksiin, ettei oikein pohjaa päästynyt kunnolla näkemään. Sitten mä katson sivusilmällä, että hetkinen, että Janilla on perhovappa kädessä, että se äijä piskaa perhoa vastatuuleen. Sitten mä vähän silleen, että okei, no ei mitään, kova yritys ainakin on päällä. Ja yhtäkkiä huomaa, että sillä ei ole kala kiinni. Siika. Joo. Ai! Jumakauta! Sieltä nousee tämän reissun ensimmäinen siika ylös. Siinä sitten kunnon fiilistely, että ok, että tää voisi olla tää kunnon siikajärvi kyseessä sitten tässä näin. Vitsi, tää oli ensimmäinen onnistuminen tällä reissulla. Aika tuulinen keli, varmaan tästä 10 puuskaa. Siitä mä ajattelin, että pakko testaa vähän perhostusta, kun ei viehellä tullut mitään. Ja ei siinä kauaa mennyt, kun jotain kävi siinä perhossa kiinni. Ajattelin, että pieni harri, mutta kerrankin yllättyy positiivisesti pienemmistä kaloista ja ne oli herkullisia siikoja. Näistä tulee illalla siika sushi bowl. Että joka paikka, minne me mennään, niin kukaan meistä ei ole ikin käynyt, kukaan ei tiedä mitä sieltä tulee, mutta kova usko on, että tämä on se paikka, mistä iso siika tulee ja mistä voi tulla myös muita isoja kaloja. Siitä saavuttiin semmoiseen aivan hemmetin hienoa suvantoa. Yksi upeimpia suvantoja, mitä mä oon ikin nähnyt. Taustalla näkyy komeet, lumiset vuorehuiput ja aivan hemmetin hienon näköinen paikka. Kaikki se tietous ja tietotaito, mitä mun kaikilta erämaareissuilta on tullut, puhuu sen puolesta, että tämä on se alue ja tämä on se paikka, missä niitä isoja siikoja on. Ihan hyvä kokoinen harri, on iso harri. Ottakaa joku haavi.
ihan kokoinen vielä. Eiku se siikalvi? Se on siika hitto. Ihan jäätävä siika. On siika siis. Oi. Nyt jännittää. Se on suurkalla niinku ihan heittämällä. Plus 2 kiloa ainakin, aika heittämä. On se on hiton pitkä siis. Nyt on ihan heittämällä. Ihan heittämällä. Ei saatana! Oho. Saat kyllä sattuvuuden mahdollisuuden. Mut kun sulla on se sun oma unelma, niin kun se on niinku näin lähellä ja sit se otetaan sulta pois, niin siitä on aika vaikea jatkaa. Vuoden eka susibowli. Tällä kertaa kalaa mukana. Mistäs kalasta? Siijasta. Jani sai 3 nettiä siikaa. Niistä tehtiin bowli. Kyllä odottaa kyllä tätä, että saa maistaa tätä ja kokeillaan. Joudutko itse sanoa, että ne oli kyllä pikkunättejä siikoja. Hei, ne sentään oli siikoja. Jani oli vaan taitanut kalastaa, että sai ne ylös asti, että tästä asti ollaan. Onko se? Nyt on hyvä. Tuommoisen ison kalan karkuutus, kun ne tietää jo, että se olisi niinku porukan ennätyskala. Se aina kirpasee. Totta kai se kirpasee eniten aina sitä karkuuttajaa, mutta kyllä se kirpasee niinku koko porukkaa. Se tavallaan muuttaa tosi nopeasti niinku tietyllä tapaa reissun luonnetta. Ja nytkin kun meillä oli tavoitteena kiertää se koko alueen läpi ja vähän tutkia näitä hyviä kalapaikkoja, niin kukaan ei varmaan suoraan sitä myönnä, mutta siinä kävi vähän silleen, että kaikille ajatukset on heti siinä kohdassa, missä se iso siika tuli, että tonne pitää päästä uudestaan. Ja vähän kaikki muut alueet tuntuu jäävän silloin aina vähän paitsioon. Eilisistä vähän opittuna nyt se, että
tämmöisetkin vannoutuneet beettamiehet jättää tällä kertaa kyllä haspelit rantaan. Ja pelkästään näillä keloilla ja vavoilla työskennellään tää päivä. Ja taktiikka on semmonen, että jaottauduttiin niin, että ensimmäiseksi Pauli ja Teo lähti rengasvuorolle tonne Suvantoon katsomaan mitä sieltä löytyy. Ja minä ja Olavi lähdetään sitten perhovapojen kanssa tätä lähikoskialuetta. Parin tunnin vuorot ja sitten treffataan poikien kanssa ja katsotaan tulokset, mitä ne on saanut, mitä me ollaan saatu ja mihin päivä ja koko reissu mahdollisesti etenee sen jälkeen. Niin, yes. Come on. Nyt on hyvä kala. Onko sitten? Iso harri, joo. Iso harri. Tätä vääntää kyllä hyvin. Anteeksi. Come on! Come on! Woo! Yes! On komea. On kilo. Heittämällä kilo. Komea harri. Tarkkaa painoa ei ole nyt tiedossa, mutta joku 53 senttiä. Kohta punnitaan haavi, niin sitten nähdään paljon se oikeasti on. Jännittää kyllä ihan hullusti. Vielä jaksaa vetää. Vähän oli pakko löystää jarru tossa. Come on! $52. Maks kilo. Painava tää on. On tää tosi korkea itse asiassa. Jees. Kelluntarengas vuorolla mennään ja sit mä tajun, että virveli on hävinnyt tästä renkaasta. Se on jossain tuolla. Missä helvetissä nyt onkaan, että se alkaa olla käyrät aika korkealla. Koskiosuudet oli nyt huonolla syönnillä tai kalaa ei ollut paikalla. Toivottavasti yleinen syönti ei ole mitenkään huono ja että kelluntarenkaalijat olisi sentään jotain saanut, mutta en tiedä näkyykö GoProlle, mutta tuolla pohjassa kiiltää se mun virveli mikä. Ei hitto. Tossa noin. Vitsi mikä säkä. Nyt koitetaan pakko se on vaan koittaa onkin ylös tuolta. Mellon. Kiitos. Ei mitään. Ai. Ois suuvettä tarjolla. Anna tulla. Anna tulla. Sama paikka kuin viimeksi. Tässä se on varmaan tipahtanut. Siis onkin tipahtanut. Mä mietin silloin, kun sulla olisi hyvä kala tässä kiinni. Mä mietin, että missä vaiheessa on mukaan voinut tippua. Se tippui silleen vaan polkeessa. Tuliko teillä mitään? Kävittekö tässä Me kalassa? käytiin tässä koskikalassa. Jostain syystä kosket on ollut aika vaikeita, että ei käynyt mitään. Okei. Tossa oli ihan lopussa oli ihan hyvää kalastusta. Me poljettiin käytännössä sinne tän joen koskelle. Ihan jees. Isoin, mitä mä nyt nopeasti mittasin, niin olisiko tää? Aika kivoin väsytellä perhon kanssa. Kyllä. Vähän limeä siihen päälle. Tulee hyvä. Onko vuoden ensimmäiset terjakiharjukset? Terjakiharjusta. Meillä on tässä harjusta,
perunaa, teriyakia-kastiketta, sipulia, korianteria, chiliä. Ihan kivasti 2,5 tuntia ehdittiin kalastaa. 2,5 tunnista niin sanotaan eka 2 tuntia oli vähän niinku semmoista homma-opettelua, että vähän niinku mistä se kala löytyy. Ja siinä sitten laskettelin suvantoa eteenpäin ja nää jäi ja sä olit siellä suvannon ainoassa tyydessä kohdassa ja vapa vaan pystyssä ja nostanut harjusta ja mä katsoin ok, nyt mä tiedän mikä on homman nimi. Tultiin heittää meidän suvantoa, mutta kuten kamerasta ehkä näkyy, tää vähän tuulee. Jani tossa kelluu toisella puolella, se on just saanut hyvä harri, mutta tossa on tommonen kiva saarenreuna, mikä tekee tommosen tyynen, mistä pystyy jotenkin kalastamaan. Vaikka täällä on oikeesti melkein myrskytuulet nyt, niin se kerää aina hyvin kalaa toi saarenreuna. Ja nyt on hyvä kala. Nyt alkaa jännittää. Mulla ei ikinä ole mitään tämmöstä kiinni perässä. Varmaan pakko olla taima. Ei jumalauta. Nyt rauhassa. Nyt tulee ehkä. Yes! Ai. Ihan mun rengasvuoro loppuu. Päätin vielä, että vaihdetaan isoin klinkki mitä löytyy ja eka heitto. Tämmönen kävi sen poimimassa. Ihan jäätävä väsytys. Tosiaan elämäni ensimmäinen perhotaimen. Ja heti pituusenkä trikkitaimenessa 55 senttiä. Ai. Tää jo pelastaa kalamiehen reissu. Tommosen kalan jälkeen ihan viimeistään se perhokalastajan niin kun, kipinä oikeesti niin kun, leimahtaa liekkeihin ja tavallaan sä ymmärrät, että minkä takia tää on niin helkkarin arvostettu kalastusmuoto. Parin päivän kalastolöytteen jälkeen meillä alkaa olla aika hyvä käsitys siitä, että mitä paikkoja me halutaan täällä erämaassa kalastaa. Erityisesti se Olavin siian karkuutus oli nostattanut semmoisia tunteita, että sitä siikasuvantoa pitäisi ehdottomasti päästä kalastaa lisää ja se todennäköisesti tulisi olemaan se todennäköisin paikka saada se jättisiika siiman päähän. Kohtuun nopea kuitenkin huomata, että olosuhteet alkaa vähän muuttua. Alkaa tuulee enemmän, perhokalastus on niin kuin tosi vaikeet siinä vaiheessa, kun sä yrität heittää sen sivuttaiseen tuuleen. Jäätävä siika kiinni. Nyt on Markon lukossa. Näytti ihan vitu isot pärskeistä päätellä. Onko se muka taime? On se taime. Vittu se näytti siijat siinä äsken. On se taime.
Jumakauta. Ei ollutkaan siika, vaan hyvä taime. Elämäni toinen perhotaime, 53 senttiä. Moni ei ehkä tiedä, mutta aikanaan jossain brittien hovissa, kun ollaan kalasteltu noita jokiin, niin ei ole ollut oikeastaan silleen perhokalastusta tai ongintaa tai muutenkaan niin kuin hirveän tiukkoja jakolinjoja. Mutta sitten jossain vaiheessa tuli semmoinen jako, että perhokalastajat, jotka alkoi kalastaa näillä perhoilla, eli karvasta sidotuilla viritelmillä, ja sitten onkijat, jotka tykkäs kalastaa luonnonsyöteillä, niin nämä kaksi linjaa vähän niin kuin jakautu. Perhokalastus on ehkä tietyllä tavalla hienompaa, fiinimpää, siinä on enemmän semmoista lähellä luontoa, tai ainakin se on niin kuin semmoiseksi kuvailtu ja niin kuin markkinoitu. Kun sitten taas tämä onginta on semmoista vähän niin kuin raaempaa, maks-tehokasta, mitä enemmän kalaa, sen parempi. Niin tässä tavallaan kamppailee tämä kalastuksen kauneus ja tehokkuus keskenään. Mutta se ei silti tarkoita sitä, etteikö niitä voisi sekoittaa keskenään. Sä voit ottaa onginnasta jotain tiettyjä juttuja normikalastukseen, mitkä tehostaa sun kalastusta. Onks minkä kokonen? Noniin, siika kuitenkin. Hieno pikku siika. Joo, Maukas kaveri. kohdekala, mutta vähän isompaa haetaan. Yes. Näistä kasvaa suursiikoja. No niin, pistää fileeksi vielä. Joo, otetaan tää sapuskeksi. Tästä saa hyvät ruuat. Hyvä. Aloin jossain vaiheessa miettimään, että okei, mitenkään tätä saisi niinku tätä kalastusta vähän niinku tehostettua. Tää on nyt hemmetin vaikeaa perhoa kalastaa. Et joka kerran kun sä heität sen perhon siihen välikköön, niin menee joku muutama sekunti ja se perho on ehtinyt lipumaan jo monta metriä sivulle. Ja siimo menee luupille ja perho uppoo väliveden alle, et ei mennä oikein pysy pinnalla pintaperhokaan. Sitten mä kaivan rinkasta esille heittokoho. Mä oon jostain aikaisemmalta vaellukset oppinut, muista mikä vaellus oli, niin oli tilanne, milloin heittokohat olisi ollut niin tarpeellisia, mutta silloin just niitä ei tullut oltua mukana. Ja yhtäkkiä huomaa, kun koho sukeltaa vedellä hitaasti ja teen vastaiskuja. Saman tien kun se kala on kiinni, mä pystyn melkein tunnistamaan, että nyt on siika. Hyvin nämä siijat taistelee. On se yli kilonen. Nyt on vetää kovaa. Yes! On muuten iso siika. Yes! Sanoin, että se on järjetön siika ollut kiinni mulla. Yes! Onko sairasta? Tää on siis pienempi kuin Niin jo. Niin mä tiedän, siis on ihan jäätään se sun kala ollut siis. Niin, se on selkeästi isompi siis vielä. Joo. Ei vittu oikeastaan. Tääkin on niinku 2 kiloa ihan heittämällä siis. Ei se ehkä Mitä se on heittämä? No kato kuinka korkea se on. Katsotaan. No katsotaan. Mikä se siis se raja? Onko se 1,5 kiloa nykyään? 2 kiloa ja siis 55 senttiä. Okei, no katsotaan. Rajoilla. Tää ei välttämättä oikeesti mene kumpaakaan. No katsotaan. Tosi rajoilla. Huhhuh. Ai. Tää ihan sanottomaksi, pistä sanoa mitä. Joo, ei mene se 2 kiloa, se ei mene. Ei ihan. Laitan nyt kumparein. No, otetaan nyt. Tossa on. Ei se tarvi. Kyllä se on niin reilusti yli se. Joo, ei tarvitse miettikään. Upea 58 senttinen siika. Tarkkaa painoa ei vielä ole, mutta noin 1,8 kiloa. Ihan siis, ihan älyttömän makees. Väänsi ihan hiton kovaa. Mulla on vähän tonne Lappi-taimenvapa, missä on aika jäykkä kärki. Pelotti ihan sikapaljon, kun se tuossa rannassa yritti venkoilla sitä koukkua irti. Mitenköhän siinä mahtaa käydä. Tällä kertaa se pysyi kiinni. Ei tarvitse loppureissua hirveästi kalastaa, eikä tarvitse ottaa stressiä kalastuksesta. Tää on niin hieno. Kaikille kalastusmuodolleensa on oma hetkensä ja oma paikkansa. Ei ole olemassa yhtä ja ainoaa, yhtä ja oikeaa. On vaan erilaisia tapoja kalastaa. Jokainen niistä on omalla tavallaan upea ja kaunis ja hieno.
hetki siinä menee aina oppi sen kunkin erämaan tavallaan se niin kuin luonne ja character, silleen, että mitä täällä niinku, miten tätä koulitaan tätä erämaa, miten tätä kalastetaan. Mutta tääkin kohta silleen, siis se on oikeesti pienistä asioista kiinni välikalastus. Tähän kun me tultiin silloin, kun löydettiin tää paikka 2 päivää sitten, niin ei näyttänyt mitenkään hirveän spessulta. Näytti hyvältä ja näin. Näytti vaan, että me ollaan liian kaukana hyvistä paikoista. Niin, koski on ollut vähän liian kaukana ja tässä on ihan syvää ja hyvä, silleen ihan ok näköistä, mitään vähän niinku ei tuu. Mut sit tavallaan se Olavi perhotärppi, niin sit se paljastikin, että tässä onkin sit se siikapaikka. Maistuuko vielä Mäkeläni? Maistuu. Tää pitää juoda tyhjäksi. Joo. Suursiika! Onks se noin matalaa? Näköjään. Ai vittu! urpoerämies.fi nettisivut ovat nyt julkaistu. Sivustolta löytyy ajankohtaista infoa ohjelmistamme ja tapahtumista sekä tietoa tarjoamistamme videopalveluista. Tällä hetkellä myös käynnissä Kurren lahjakorttiarvonta, eli käy heti videon jälkeen osallistumassa. Linkki löytyy lisätietokentästä videon alta. Lappi on kyllä semmoinen sama oikeastaan missä on, niin itselle semmoinen rauhoittumisen paikka. Tää pääsee karkuun oikeastaan kaikkeen, mitä on tuolla etelässä. Ei nyt pahalla, mutta hyvällä, että pääsee niinku omia ajatusten pariin tänne hyttysten keskelle. Minkä takia ihminen tulee erämaahan? Erämaasta sä yleensä haet jotain, mitä sä et niin kuin mistään muualta arjesta pysty löytämään. Joillekin se on ihan vaan se hiljaisuus luonnossa. Joillekin se voi olla se, että sä kävelet ja näet mahdollisimman paljon erilaista seutua. Toisille se on taas kalastusta. Ja jollekin se voi olla kaikkia näitä vähän yhdessä, sopivasta määrin kaikkia. Meille kuitenkin nämä reissut on lähtökohtaisesti, nämä on kalastusvaelluksia. Me ei nykyään enää hirveän usein tehdä reissuja, missä me lähdetään autolta kävelemään painavat rinkat selässä kohti ensimmäistä kalapaikkaa, minne me saavutaan sitten vuorokauden jälkeen ja seuraava vuorokausi nukutaan ja levätään ja sitten kolmantena ehkä päästään kalastamaan, vaan meille näiden vaelluksien ykkösasia on kalastus, joten me halutaan nimenomaan kalastaa ja vaeltaa siellä kalapaikalla. Nytkin meillä tulee niin kuin reilu 10-20 kilsaa päivässä pelkästään kävelyä, kun me kävellään kalapaikoilla toisille useita kilometrejä renkaalla polskutellen. Se on meille sitä vaellusta. Me ei haluta vaeltaa sieltä autolta paikkaan ja paikasta pois, vaan me halutaan hetki istahtaa alas jollain alueella, jollain erämaalla ja vaeltaa siellä sen hotspotit, sen parhaat kalaapajat läpi päivästä toiseen. Se on meille vaeltamista. Se on meille se, mitä me erämaalta haetaan. Viimeinen aamu, ulkon sataa. Ei mitään, kömmin kuitenkin teltasta lopulta ylös ja Teo oli jo lähtenyt pari tuntia ennen meitä ja heittämään. Ja tässä vaiheessa, kun me luultiin jo, että tämä tarina oli saanut täydellisen päätöksen, mutta kuten kalatarinoilla on tapana, ne aina suurenee, ne aina kasvaa ajan kanssa. Ja kuten tämä meidänkin kalatarina tällä reissulla alkoi isoista harjuksista, siirtyi taimeniin, sen jälkeen siika, niin ei tääkään ihan tähän vielä loppunut. Tämäkin kalatarina vielä ajan myötä jatko kasvamistaan. Käveltiin sitten rantaa jonkin matkaa ja samalla kun tullaan rantaan, niin yhtäkkiä kaukaisuudesta kuuluu huuto. Nyt on iso lohi kiinni! Tosi ihan saatana iso. Mä en tiedä, onko tää lohi vai taimen. Tää on aivan siis jäätävän kokoinen. Jännittää ihan hulluna. Lohi vetää vähän spurttia edes takas ja loput saadaan haavi lohen alle.
siinä kun mä katsoin sitä kelloa, mä katsoin seuraavan kerran kelloa, kun kala oli haavis ja siinä oli mennyt puoli tuntia ja olisiko tuossa 300-400 metriä alaspäin tultu lohen kanssa. Lohi. Minä ja Ani sitten silleen, että okei, että ok, että meidän pitää saman tien lähteä kalaa kanssa. Ja Teo sitten neuvoo meille suurin piirtein, että mihin meidän kannattaa mennä. Ja heitän keskelle sitä loppuliukua ja 5 metriä ennen mun keiluntarengasta jysähtää ihan jäätävä pommi. Kala meuhkaa pinnassa ja vetää kunnon rumpaa näin. Ja mä vaan näkee, että okei, nyt on kans iso lohi, että pakko olla hito iso lohikin, että mikään muu kala ei voi olla ton kokoinen. Ja loput se tulee siihen pintaan ja mä näen, että ei herra jumala, se on taimen. Se ei ole lohi, vaan se on taimen. Siinä se on meikäläisen isoin taimen, mitä mä oon ikinä saanut. Ihan törkynen kala. Hullu koukkuleuka ja kaikki. Erämaajumalat, jos niitä on olemassa, niin ne oli meikäläisen puolella. Ja se oli näin lähellä, että mä en jäänyt telttaan vaan rötväilemään ja nukkumaan ja todennut vaan, että tää reissu oli niin hyvä, että ei mun tarvitse lähteä tonne kalaan. Mä oon päässyt kokemaan jotain semmoista, mitä useimmat ei pääse koko elämänsä aikana. Tosta kalasta on tullut unelmoitua ihan älyttömän paljon. Et joku päivä se osuu mun kohdalle, että mä pystyn saamaan tommosen kalan ylös. Ja nyt se osui. Vikan päivänä, sateisen päivänä. Et ikin tietää milloin se tapahtuu. Aina kun sä oot kalas, niin aina voi käydä se. Jokainen hetki voi olla se hetki, kun se unelma tulee toteen.